Moro! Mulla on pyörässä tällaiset SV Motekin Traxilaukut ja näähän on erittäin loistavat ja laadukkaat. Täällä on tosi hyvät tiivisteet tänne. Vesi pitäisi päästä sisälle, mutta ajattelin, että olisi kätevä kuitenkin, että reissupäällä ei tarvitsisi ruveta laukkuja sen enempää irrottelemaan, vaan saisi kamat kyytiin sisälaukkujen kanssa. Motekiltahan löytyy näihin laukkuihin iteltään merkkikohtaiset laukut kahtakin erilaista. Toinen on semmoinen kuivasäkkityyppinen, missä vaan kääritään päältä rullalle. Ne on noin 30 kappale, 90 koko kierros, eli sivulaukut ja takalaukku. Ja sitten on olemassa tällaista vetoketjullista laukkua. Oli 55 € taisi olla per laukku. No 150 € 3 nailon laukusta, onko se nyt paljon vai vähän? Jotenkin kuitenkin päädyin tutkimaan muita vaihtoehtoja. Kiinasta oli jonkun verran tavaraa saatavilla. Niistä nyt ei oikein ikinä tiedä mitä, jos tää AliExpressistä tulee. Laatu voi olla hyvää tai sitten huonoa. No sitten Motealla oli täällä niinku Bactex. Eli heidän oma brändinsä. Käytännössä on itsekin tuonut Kiinasta tavaraa, eihän näissä ole sen enempää. Varmasti on Kaukoidässä tehty ja siihen on vaan laitettu in-house brändi päälle. Mutta ei tää nyt ainakaan mitenkään hassumman näköinen ole laadulta. Mikä näissä on hyvää on, täällä on pohjassa tällaiset korokkeet, eli jos laukun pohjaa kertyy kosteutta, niin nämä pitää sen pohjan irti siitä. Materiaali taisi olla jotain, oliko 1080 D nailonia, mitä nyt mahtaa tarkoittaakaan. Vetoketjut on laadukkaan oloset. Se mikä näissä on oikein hyvää on se, että täällä on, eli voit sisällä pakata se tästä sivulta sen laukun ja sitten taas kun se laitetaan tonne itse laukkuun sisälle, niin tarvittaessa täällä on päällysvetoketju, mistä saat sitten tongittua tavaraa. Kuivasäkki on sinällään erinomaisen hyvä, mutta siinä ei ole ehkä näin helppo lastata sitten tai operoida tien päällä sit, jos tarvii jotain tonkia. Molemmilla puolilla on tosissaan nämä kaksisuuntaiset vetoketjut ja ylhäällä ja sivulla vetskarit, ja sitten tässä on tämmönen dokumenttitasku. Sitten tuossa takalaukussa on myöskin hyvin samanlainen systeemi, eli täällä on dokumenttitaskuja tai mikä tää nyt onkaan, päällä ja sivulla on vetskari. Ja mitoiltaan sattuu aika lailla hyvin tää kyseinen kappale. Laitan tuohon tyyppinumeron tuohon otsikon, eli täällä on, oliko 32 litraa tää kokonaistilavuus, ja tää menee hyvinkin tästä lastausaukasta läpi tai sisään, ja näähän on eri kokoiset, toinen on, oliko toinen 5 senttiä leveämpi laukku, mutta ei suuresti haittaa. Sen toisen voi vähän ylitäyttää ja toinen jää sitten taas pikkasen vajaaksi. Hintaa näille tuli, oliko Moteallakin on kaikennäköisiä alennuskoodeja aina, niin se oli joku -35%, olisiko ollut 75 € laaki ja postit päälle 90 €. No, sanoisin, että on varmaan ihan toimivat vehkeet. Ei nyt mitään maata mullistavaa, mutta näyttäisi päällisin puoli ja ompelun jäljiltään aika laadukkaalta. En osaa sanoa, olisiko ne Motekin omat 160 € nailonlaukut sen paremmat. Ja uskon ainakin, että omassa käytössäni nämä on kuitenkin kätevämmät kuin kuivasäkki, mikä olisi ollut se sama 90 €. Tämmönen juttu tällä kertaa. Toivottavasti jollekin oli hyötyä.